Hyvät katsojat, tervetuloa taas kohti uutisia ohjelman pariin. Tällä kertaa aloitamme urheilulla. Meillä on nimittäin ensimmäisenä vieraana Suomen taitoluistelijamestari Laura Lepistö. Olemme täällä Suomen Urheiluliiton tiloissa, jossa juhlitaan parhaillaan Laura Lepistön mitalikahveja. Joukossa on paljon Lauran ystäviä, tukijoita ja muuta urheiluyleisöä, mutta mennään katsomaan ensimmäiseksi Lauran kuulumisia. Sulla on nyt 3 EM-mitalia. Voiko mitaleihin tottua? No ei niin kyllä mun mielestä ainakaan. En ole ainakaan vielä huomannut, että kyllä totta kai ehkä se mestaruus siellä on kirkkaimpana, mutta kyllä muutkin mitalit, viimeinenkin mitali kyllä tosi paljon mieltä lämmitti. Eli kunnianhimoa jatkuu niin kauan kuin uraa ikinä jatkuu, että aina niihin mitaleihin tietysti tavoitellaan. No kyllä varmasti, että näin kun ne on kerran jo voittanut, niin totta kai sitten kun menee uudestaan kisoihin, niin haluaa niistä kanssa taas taistella. Aina puhutaan, että suomalaiset luistelijat ovat ikään kuin joukkueina, vaikka kyseessä on yksilölaji. Missä määrin te olette joukkue tai missä määrin te olette kilpasiskoja ja ihan yksilöitä? No kyllä mä näkisin, että ehkä me kuitenkin enemmän ollaan yksilöitä, että vaikka totta kai joukkueena aina kisaan lähdetään ja kyllä se on mun mielestä kiva lähteä, että on iso joukkue Suomesta ja kyllä me mun mielestä hyvällä fiiliksellä toisiamme tsempataan, mutta totta kai sitten kun kisapaikalle jäähallille mennään harkkoihin tai kisaan, niin totta kai kaikki aina keskittyy sitten siihen omaan juttuunsa ja tekee työnsä siellä. Onko ero, jos jossain kilpailussa selkeästi suomalainen hengittää niskaan tai ulkomaalainen? Onko siinä omaan keskittymiseen mitään väliä? No kyllä mä ainakin itse henkilökohtaisesti niin yritän keskittyä vaan niihin omiin suorituksiin, että ei siinä kisan kestäessä edes kattele niitä muita tai muiden pisteitä tai suorituksia, että sillä tavalla en mä ainakaan itse koe, että sillä on mitenkään merkitystä.